Mä sain diagnoosin, kun mä olin 2 kuukautta vanha. Pienenä mun sormiin ja leukaan alettiin kiinnittää huomiota, jolloin mulla alkoi tutkimukset lääkärissä. Sairaus 22G11-deletion-oireyhtymä on sairaus, johon kuuluu synnynnäinen sydänvika, poikkeavat kasvonpiirteet, lisäkilpirauhasen vajaa toiminta sekä 195 muuta liitännäisoiretta. Jokainen tapaus on yksilöllinen. Diagnoosi löytyy genetiikan kautta kromosomitutkimuksilla. Mun sydän tutkitaan 5 vuoden välein sairaalassa, että siellä on kaikki ok. Mun kohdalla sairauteen kuuluu mielenterveysongelmia ja sydänvika. Oireyhtymän tietouden lisääminen auttaisi myös keskivaikeita ja lievempiä tapauksia saamaan diagnoosin. Kansainväliset tutkijat ovat löytämässä koko ajan uusia kanavia oireyhtymän diagnosointiin. 22G11-deletion-oireyhtymässä on vaikeimpia tilat, joihin liittyy synnynnäinen sydänvika, immuunipuutos sekä elimistön rakennepoikkeavuudet. Lievimmillään oireyhtymä voi esiintyä pelkkinä oppimisvaikeuksina tai käyttäytymisen haasteina. Kansainväliset tutkijat ovat löytäneet oireita koko ihmiskehon alueelta. Sairaus muuttuu koko ajan eikä tila ole stabiili. Sairautta kutsutaan vielä vanhoilla nimillä, kuten CATS22-syndrooma.